Eli haastattelussa täällä on Musta Susi ja levyhaastattelu. Eli mikä meininki, miten menee? No, vieläkin hyvin. En ole valmis ja tulee ulos ja vitun kovalla paras mitä mä tehnyt ikinä. Kuka tuotti? No, eli Mummissa on tuottanut suurimman sen joo ja niitä on myös muita tuottajia mukana. Esimerkiksi Kiihtiä. Mut Mummissa on yksi levy. Iso kysymys hänelle ja... Boy. Vittu. Jee, no mitäs monta biisiä siinä on? 3 biisiä, 3 fiittiä, Sypokeita löytyy ja Mummista ja monia muita. Okei. Uusia artisteja. Miksi ette underground-musaa? Onko se juttu? Mä mietin omasta elämästä, mun kokemuksista. Mulla on välikäs ja vauhdikas elämä ja lapsista alkaen. No mitäs toi puhevika sitten? Onko se vaikuttanut sun räpuraan jotenkin? No ei se oo silleen vaikuttanut. Porukka nyt arvostaa ja tykkää musiikista. Mä tunnin paljon porukkaa musafiilistä, niin mä oon kavereita suhtavia ja... Mutta on hyvin maskas pelejä, kyllä hävättä. Mulla ei jotain sanomista ollut. Suurin osa tykkää on musasta. Ei siinä mitään, se on jees. Kova juttu. Niinpä, sulla on kuitenkin rivituottajia, jotka tuottaa sun musaa, että ei ne turhaa sitä tee. Ei. Ja se on tee. Eikä ne tarvitse maksaa enää mistään oikein mitään. Mä olen noin ihmiset katsoa musiikkia ja Tukee sua. tukee mua. Aina usko mun juttuja ja tukee mua. Niinpä. Mä oon ehkä kynsin korkeasta piikeistä ja maskereista. Tunnissa luotto Homeboy ja läheinen lojaalin ystävä. Ei maksa mitään, hän tukee luottaa mua ja uskoo mun juttuun. Kyllä. Mitäs mitä tulevaisuuden suunnitelmia sulla on? Niinku, nää esimerkiksi tulee mieleen tästä Overdose Family ja sit Iron Lion Finn. Eli mitä näissä on suunnitelmina? Niitä ei varmaan saa paljastaa tässä, mutta pääpiirteittäin. Mikä niiden idea, mikä on Overdose Familyn? Overdose Familyhan on perheyhteisö. Vuoden kulmiksi menossa perheyhteisö. Imäisäporukka ja huume ja väide, rikostaustaa. Ollaan tukena ja yhtä perhettä. Tehdään musiikkaa yhdessä. No siellä on Iron tuottelee ja arvostajat omista kolmasosaa lakkaista. Seemu kun minkä tehdään musaa ja joku iso linja arvosti hompeita ja sunia ja paljon muita. Se on yleensä näin, että jos tekee musiikkia, niin sit jää tuo rikollisuus vähän niinku toisaalle. Mutta toiset... Ja sit kun keskittyy johonkin tekemiseen, muuhun tekemiseen, musiikki on hyvä kanava, mitä kautta voi purkaa ajatuksia ja muutenkin. Ootko samaa mieltä? Joo, me ei tuomita ketään, vaan haukka ihmisiä eteenpäin ja aina toinen vaihtoehto vielä, se rikollisuus ja väitteet ja sellainen muu paska. Niinpä. Niistä on mulla kokemusta ja niistä enempää ja myönnä mitään. Mutta kuitenkaan niinku ihmiset tarvitsee tukea ja Joilla on yhtä perhettä. jonkunlaista terapiaa se on myös. Niinpä, ja todellakin niinku rap-musiikki muutenkin on terapeuttista. Ja artikulointi esimerkiksi suomen kielellä ei ole mikään helppo juttu, että on semmosia sanoja, jotka on vähän vaikeampia lausua, että esimerkiksi ulkomaalaiset, kun ne tulee Suomeen, niin se on tosi vaikea sanoa, että mitä sinulle kuuluu, tai miten sulla menee, tai missä ollaan nyt, tai Niin. että missä ollaan nyt, ja nyt ollaan täällä studiolla, ja täällä on tietysti myös Fruity Loops, jos voi näyttää, niin tällä softalla on tullut tehtyä noin, ootas nyt, eiköhän se eka versio edes oli, mutta täällä ollaan, sitten on pienet purkit tuolla noin, ja
Sitten on tietysti Junoge. Rolandin Junoge on yksi hyvä ja äänikortti ja näillä mennään ja miksataan hommaa, mutta Mä olen mennyt kiittää kaikkea. On ollut mukana tekemässä levyä ja luottamassa ja kuuntelemassa ja piittaamassa. Tehnyt sivukeille sinne vankilaan ja Laukselle ja erityisesti myös Nummikselle, Maiju Houpoi. Jee. No se oli siinä. Ei mitään, hyvää syksyn jatkoa ja jatketaan tästä. Paljon kaikkea uutta tulossa ja kiitos kaikille. Kiitos, Jee. että tulit tähän haastatteluun. Yes. No niin, Joo, kiitos. hyvää yötä.